Kakkosta ja Ullakolla vedetään, niin sekin voisi miettiä. Joo. Eikä sitä varsinaista levyversiota mä en muista, että oltais soitettu ikinä. Niin kuin... Mä tyylikkään kampauksen tunnistan, kun mä semmosen näen. Taas, kun, mikähän viikonloppu se on, kun hehkutettiin niin kun kaikkia niitä paikkoja, missä saatiin soittaa. Nyt on tää ja huomenna Pyhätunturi. Sitten ollaan Kemissä merenrannalla. Enimmäkseen matkustusta ja sitten on muutama keikka siinä välissä. Pitää yrittää nukkua vaan muutaman tunti välissä. Tää on tässä matkan varrella. Tää on oikein hyvä etappi tähän ja tää on aina ollut jotenkin tosi kiva fiilis tossa Särkässä. Ja sitten Satama Open Airissa me ollaan oltu vuosien varrella. Ja mä muistan sieltä, että meillä on ollut keikat ollut aika lyhyitä siellä. Ihan eka kerta muistaakseni kun oltiin, niin me oltiin illan eka bändi. Silloin ihmiset tuli sinne myös niinku, kun portit aukesi. Niinku, että ne tuli oikeesti silloin kun eka bändi aloittaa. Ja siellä oli hirmuinen jono siellä portilla. Ja järjestäjä pyysi, että voidaanko niinku viivästyttää aloitus. Viivästytettiin vähän aikaa, soitettiin ehkä 40 minuuttia sitten loppujen lopuksi. Se on ehkä lyhin festarisetti, mitä mä muistan soittaneen. Toisella kertaa siellä joku järjestelmä vastaava oli vahingossa kääntänyt eri hanikan niinku päälle ja meiltä katosi PA:sta kaikki ääni kahden biisin jälkeen. Ja sitä selviteltiin jonkun aikaa, että sielläkin saattoi jäädä, että se oli 40 minuuttia lopulta se soittoaika. Mut silti sieltä on jäänyt myös semmoinen fiilis, että siellä on tosi hyvä henki ja tosi hyvä festari. Toivottavasti huomenna päästäisiin soittamaan sitten setti ihan kokonaan läpi. Mutta first things first, pihvitupa, klassinen paikka aina Kalajoella. Aina Kalajoella meidän. Ei ole skipattu kovin monta kertaa. Ei ole skipattu ja nyt vähän oli jo semmonen, että ehitäänkö, mutta nopea tsekki, sit kevyt syönti. Ei ole onnistunut vielä kertaakaan. Se kevyt syönti. Niin. Nyt on se, tässä on keikkaan. Melkein 2,5 tuntia. Jos jättää kaikki keittiötervehtykset ja alkupalat ja raskaimmat jälkiruot väliin, niin on tässä pienet mahkut olla vielä hyvissä voimissa keikalla. Se, että nyt painetaan 3 keikkaa niin kuin about vuorokauteen, niin se tuntuu tosi kivalta, koska meillä on hyvä tahti tässä, niin kyllä se, että viime viikonloppuna tehtiin vaan perjantai, niin kyllä se tuntuu suoraan sanoen jopa vähän omituiselta. Moi! Kiitos. Moi. Pitäisikö laittaa takki päälle kuitenkin alussa? Täällä voi tulla kyllä lämmin heti kättelyssä. Aika lämmin peikko. Joo. Kuuma kosto ja hikinä. Tänä yönä on joka ikinä. No niin. Onpa kiva kokeilla tossa vähän semmoista, mitä ei ole vähän aikaa vedetty. Hienoa. Hyvää keikkaa. Heti kun mä rupesin laulaa sitä kertsiä, että okei, se oli melko hapetonta. Joo, oli. On nyt on. Nyt on maailman meini. Nyt on pokerchipit tähän. No niin. Välietappi vielä tänne. Oh, pit stop. Välietappi. Aina tää kello 3 laskeutuminen. Aamulla jatkuu. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää huomenta. Huomenta. Mihinkäs sitä sitten? Pyhätunturille huolestuttaa aivan, että tuliko nukuttua liikaa. Poika, josta kasvaa kerran. Ilmoitetaan vähän niin kuin tempoa alas.
oli semmonen idis, mikä tuossa Joonas teki muistiinpanot, niin vedetään toi, mä vedän aika lailla yksin ton poika pöydän alla. Mitä sitten? Syömä hommaa. Pyhälle saavuttu. Pyhä. Tässä on aina seikkailumakku, ei tiedä mikä odottaa. Mutta niin kun lupautunut lekalle, että sä meet sinne. No kestä jos, mä oon suinkin ehditään, niin joo. No. Täytyy sanoa, että teillä on noin vaellusvaatteet on hyvä erilaiset, mitä normaalisti näkee. Katoksessa kuitenkin. Mä en tuolla hirveen isoja tähtiä missään. Oikein, teistä katsoo vasemmin. Ei näkö, mä haluun sut. Rakas lapsi on täällä. Mitä oleellista ei jäänyt? Ei. Kaikki oli mukana mitä tarvittiin. Siis sanotaan, että kaikki oli Pelkosenniemen kunnan alueella, mitä tarvitsi. Tänään tanssi, en paremma päivä. Jaguari Sumatralla, katulampun täys kuvat on tää kyllä siis, en tämmöstä paikkaa olekaan. Ei tossa lavalla kerkeä niin miettiä, eikä katella aina ympärilleen. Onneksi on tämmönen keikkahan tietysti, missä improvisoidaan paljon ja paljon sooloja, niin oli semmosiakin hetkiä, että katteli vähän niin kuin vaan ja ihmetteli tätä. Mut yleisöllehän se näyttää tietysti vielä ihan toisenlaista. Sitä ei tuolla alhaalla tajua sitä, että miten se soundi elää tässä maisemassa. Se, toi kivikko muodostaa semmosen siis niinku semmosen, joskus joku vuosi sitä selvitettiin, semmoisen, ihan semmoisen äänipatjan, että se ääni kantaa siihen. Se tulee tosi lähelle kuulijaa, vaikka katsomoa kaukana meistä. Tuolta lavaltahan ei näe, kun siellä näkee, niin kuin, että siellä on jo siellä on jengiä, mutta ei sieltä näe niin kuin mitään, ei ilmeitä eikä mitään. Että sitten joissakin biiseissä, missä ihmiset vähän heilutti käsiä tai liikkui, niin niissä sitten niin kuin, sellaisen sieltä aistii, mutta muuten siellä ollaan vähän niin kuin keskenään. Ja se vetää niinku sillä lailla, huomaa tommosiin johonkin tunnelmallisiin kappaleihin, sitä kyllä syventyy vielä ihan toisella. Vaikuttaako se niinku aina lokaatio, tai voiko se olla myöskin vaikuttamatta? Ei se voi olla vaikuttamatta, kyllä kaikki. Siis sit tulee toisenlaista, että sit jos oltais vaikka niinku noin samat slovarit, jos esitettäis konserttisalissa tai klubilla, ja sit siinä on ihmiset, sä näet niiden ilmeet ja aistit niinku tavallaan heidän niinku ihmisten kautta sen. Ja nyt tässä, tossa on vähän niinku, jätkät soittaa oikein hiljaa ja itse laittaa silmä kiinni, niin siinä on vähän niinku yksinään tässä niin kurun pohjalla. Ja tulkinta tulee vähän toisesta paikasta, sitä ei niinkään muista joka hetki edes laulaa niille ihmisille siellä harjanteen lailla, vaan sit ne on niinku, sitä vaan syventyy. Niinku. Ne on parhaimmillaan ihan superhienoja tunteita. Vähän semmonen fiilis kuin itsekseen lauleskelis työhuoneella tai himassa. Sitkään meillä on pikainen ruokailu ja syöksyminen Kemi. No niin. Kemi Hiervikan. Kiitos Antti, nähdään. Loistuu toito. No niin. Tja. Näin. 2345. Okei. Okay. Vähän aikaa nice. Vielä. Kohta mekko päälle eli huppari pois. Ei kuitenkaan silleen. Ei, mulla on ollut. Moro, moro.
Vedä helvetin hyvin. No tarkoitus olis. Sä tietenkin teit. Me tultiin just tuota opettelijan. Siellä on lauteet lämpöisiä. Hyvä homma. Hyvä homma. Kaikki on hyvä. Samoin. Moro. Mä menen ottaa hunajan vettä, että mä saan sen parhaan fiiliksen. Hyvää keikkaa. Kiitos. Niin kuin mä nähdään sut. Oli kiva nähdä. Vedä hyvin. Kiitos. Tarkoitus on. Bänden. Och jag tror att vi ska spela en jättekul gig. Mä menen tuolta puolelle, mun skeba on siellä. Homma käy! Jotain niin oikeaa. Hetken vielä nukkuu jotain valkeaa. Mitä silmät ei näe, sen kiitos. Hyvä. Huippuammattilaisia kaikki tyynni.